Saldona 5 tämmöstä särkeä. On jo saanut 5 särkeä. Hyvä ottipaikka. Meillä on Jonin kanssa semmonen pieni akvaario tuolla. No. Sillä on 5 särkeä. Näytäksä tuleeko sitä kallaa? Minä tiiä. Katsotaan. Tuleekohan sieltä vielä? Ihan vaan nostelet niitä ylös. Tämä on tämmönen särkiapaja. Siihen vaan nostelet niitä ylös siitä. Eihän tuo mistään kotosi tuo homma. Hävettääkö? On se kyllä. Selettäkää mikään. Tokko sormet suuhun vaan ja limps vain. Laitammeko akvaarioon? Laitahan akvaarioon. Osu. Mennäänkö ottaa taas? Katsotaan saako tuolla yhdellä ainoalla mavolla mitään. Onko ne vienyt loput mavot? Oh. Kenen siihen yhteenkin ottaa? No niin. Selepä koko särkiä vain tämä täysin. Eikö sulla hävetä tää homma? Se, et niinku, saat näyttää tää niin vaivattomalta, että tää on niinku... Osu. No en näe, et kyllä tuolla tahilla niin niitä. Kokeilemaan. Se ei tiedä vaikka sieltä tulis hauki. Jääkö tähän järveen enää mitään? Minä tiedä. Kyllä sieltä 2 saattaa tulla vaikka kerralla. Hävettääkö sulla? Kyllä mulla nyt alkaa vähän hävettää. Miten musta tuntuu, että siihen satuit tähän ruoka-aikana tai jotain? Mitähän me tekemme kaikkien näiden särkien kanssa? Sä oot kuule syödä ne kaikki. Montakohan näitä on tullut? No sä oot varmaan 10 repinyt tästä samasta reiästä tässä viemötissä. Tämä on hyvä reikä. Reikäkö reikä? 2 kerralla. Joo. Tiedätkö, mulla alkaa tuntumaan siltä, että minä lopetan tämän kuvaamisen, kun alkaa niillä hävettää, ketkä näkee tämän. Joo. Että semmoista. Noniin. Turha sitä on mertaimassa lähteä kallaan, kun tulee pihalta. Juuri näin. No niin.